Hyvää iltapäivää ja lämpimästi tervetuloa Sitovisen Smart City Talks-webinaariin. Tänään meillä on aiheena se, että miten rakennetussa ympäristössä sopeudutaan muuttuvaan ilmastoon. Meillä on tässä aika laaja, tiivis paketti ajankohtaista tietoa tarjolla 1,5 tunnin aikana. Ja ilmeisesti aihe on hyvin kiinnostava. Meitä on yli 200 täällä linjoilla tänään, niin hieno juttu. Ja minkälainen ohjelma on luvassa, niin tästä näkyy minkälaisia puheenvuoroja on tulossa. Mä olen siis Aino Karilas Sitovisen maisemasuunnitteluosastolta ja vedän ekologisen maisemasuunnittelun tiimiä. Toimin tässä tänään tilaisuuden juontajana. Ja sitten ensimmäisenä puhujana meillä on keynote-puheenvuorollaan Hilppa Gregov ilmastoriskien uudet ennusteet aiheella. Hän tulee Ilmatieteen laitokselta, tutkimusprofessori. Ja sen jälkeen vuorossa on meiltä Sitoviselta Vilja Larjosto, maisema-arkkitehti, kertomassa uusista keinoista ilmastoriskien arviointiin ja varautumisen suunnitteluun. Sen jälkeen vuorossa on Mervi Vallinkoski, kaavoituspäällikkö Jyväskylän kaupungilta, kertoo meille sitten ilmastoviisaasta kaavoituksesta ja viheralueiden roolista siinä. Sitten loppua kohti mennessä meillä on museovirastolta puheenvuoro Ulla Salmelalta, joka kertoo meille siitä, miten kulttuuriympäristössä voidaan sopeutua ilmastonmuutokseen. Viimeisenä, mutta ei vähimmäisenä, meillä on sitten Sitoviselta vielä puheenvuoro Emma Liljeströmiltä, joka kertoo vaikuttavasta ilmastotyöstä. Ja mä vedän sitten vielä loppuun päätössanoissa tätä kokonaisuutta. Ja meillä on mahdollista sitten kysyä sieltä yleisön puolelta kysymyksiä puhujilta tämän kysymyslaatikon, eli chattiboxin näköisen jutun kohdalta voitte kirjoittaa sinne meille kysymyksiä ja katsotaan, miten paljon ehditään niitä käsitellä tässä esitysten yhteydessä, ja jos ei ehditä, niin palataan niihin sitten tämän tilaisuuden jälkeen. Ja tämä tilaisuus nauhoitetaan ja me toimitetaan osallistujille sitten myöhemmin nämä esitykset myös. Ja jos tulee teknisiä ongelmia, jos kuva ei toimi tai ääni ei kuulu kunnolla, niin kannattaa sitten poistua tästä tilaisuudesta tai kokouksesta ja kokeilla liittyä uudestaan, niin se yleensä auttaa teknisiin haasteisiin. Mutta nyt sen pidemmittä puheitta ruvetaan aloittelemaan ensimmäisiä esityksiä, niin Hilppa, ole hyvä, voit jakaa oman esityksesi sieltä. Kiitos. Ja toivottavasti näkyy esitysmoodissa. Eli puheenvuoro on ilmastoriskien uusista ennusteista. Mielenkiintoinen aihe. Mietin, että mitä kaikkea tähän nyt pitäisikään laittaa ja sisällyttää. Mutta ehkä aloitan sillä, että tosiaan tulen Ilmatieteen laitokselta ja edustan tällaista yksikköä kuin sään ja ilmastonmuutoksen vaikutustutkimus. Ja tässä yksikössä minulla on 4 ryhmää, jotka erikoistuvat vähän erilaisiin asioihin ja erilaisiin tutkimuskohteisiin. On yksi tällainen kuin sään ääri-ilmiöt ja ilmastonmuutos. Sitten on ilmastonmuutos ja tulevaisuuden kaupungit ja sää- ja ilmastosovellukset ja palvelukehitys ja vielä tällainen kuin ilmastonmuutos ja innovaatiotutkimus. Ja jokaisella näillä on aivan erilaisia tutkimushaasteita, mutta ehkä tunnetun on tämä sään ääri-ilmiöt ja ilmastonmuutos ja Mika Rantanen, jota on siteerattu varmasti hurjan paljon. Ja tuossa sitten näkyy myös kuva meidän ilmastovuosikatsauksesta, eli vuosi 2023 oli maailman säähavaintohistorian lämpimin vuosi. Eli näillä sanoin lähdetään liikenteeseen. Ja tuossa eilen, kun tätä esitystä aloin miettiä ja mietin, että mitä tällä kertaa ehkä olisi ajankohtaista kertoa, niin kävinpä katsomassa myös, että mikä on tämä globaali näkymä päästöissä ja per capita ja kumulatiivisesti. Ja tästähän nyt näkee heti sen, että tuolla isot päästäjät on USA ja myös Suomi on ollut siellä ja Englanti ja ylipäänsä Euroopan unioni on ollut tällaisella päästöuralla per capita, mutta sitten kun katsotaan näitä kumulatiivisia päästöjä, niin maailmanlaajuisestihan meillä on iso ongelma, mutta sen te kaikki varmasti tiesittekin. Eli hillintätoimet ei riitä ja niitä pitää edelleen myös kirittää. Ja sitten jos ajatellaan tässä kohtaa, että mistä nyt menneisyydestä voitaisiin ajatella jotain
opittavan, niin se on tämä pandemia. Siitä on maininnut useassa puheenvuorossa aikaisemminkin, että pandemian aikana on tehty riittävästi hillintätoimia. Eli jos me tämäkin oppi otettaisiin kaikkeen tekemiseen, että miten paljon silloin vähennettiin kulutusta, liikkumista, erilaisia toimia, niin se auttaisi, jos osattaisi ottaa tällainenkin tapa toimia ilman pandemiaa ja sitten tehdä teknologisia ratkaisuja hiilen sidontaan ja samanaikaisesti edistää vahvasti sopeutumista. Että jotenkin tätäkin oppia pitäisi käyttää hyödyksi, koska tällä pandemian aikana oltiin oikeastaan ainoastaan sillä oikealla uralla, jolla päästään pelastamaan tämä planeetta tältä tulevaisuudelta, mikä nyt on meillä edessä. Ja jospas tämä liikkuisi eteenpäin. Otetaan sitten esimerkkiä siitä, että mihin pitäisi erityisesti kiinnittää huomiota. Tässä on kuvakaappaus siitä, että miten 10 vuoden aikana mitkä seikat lämmittää ilmakehää eritoten. Eli täällä on nämä metaanipäästöt, joita tulee erityisesti täältä fossiilisten polttoaineiden jakelusta ja tuotannosta ja sitten maataloudesta ja sitten täältä jätteiden käsittelystä. No, jos halutaan nopeasti hillitä ja ehkä siten auttaa sopeutumisessa, niin totta kai poistettaisiin välittömästi kaikki metaanipäästöt. Se olisi muutenkin erittäin kannattavaa, koska vastaavasti näihin toimiin liittyy vähemmän tällaisia aerosolivaikutuksia, eli aerosolithan poistuu siinä samalla ja ne tällä hetkellä viilentää ilmakehää. No jos sitten taas ajatellaan kiireellistä tointa tässä esimerkiksi hiilidioksidin talteenotossa ja ylipäänsä hiilinieluissa, niin siitä pitää samalla huomioida, että silloin kun hiilidioksidi, mikä vapautuu tällä hetkellä ilmakehään, poistetaan, niin samalla lähtee myös tällaisia aerosolivaikutuksia, jotka tällä hetkellä viilentävät ilmakehää. Eli meidän pitää osata optimoida tätä koko palettia. Ja toisaalta tämä viesti on siitä myös, että hiilidioksidhan pysyy 100 vuotta ilmakehässä, eli välttämättä ei heti tapahdu viilenemistä, mutta pitkässä juoksussa tämä nimenomaan on erittäin tärkeää. Mutta jos halutaan nopeasti tähän lämpenemiseen vaikuttaa, niin poistetaan metaanipäästöt. Ja näin siirrytään sitten jo siihen, että tarvitaan tosiaan tätä puhdasta energiaa. Ja on hienoa nähdä, että Euroopan unionikin nyt tunnustaa tämän ydinvoiman, mutta sitten haluaisin siitä sanoa, että sekin on totta kai meillä uudenlainen turvallisuusriski siinä, missä se on riski. Eli ydinvoimalaitosten turvallisuuteen pitäisi sitten erityisesti kohdentaa näitä sopeutumisen toimia, kun vedet lämpenee, on entistä vaikeampaa käyttää ydinvoimaa kesäisin esimerkiksi. Ei ole varmaa, että vaikka olisi kuinka kuivaa, kuumaa ja tuuletonta, että meillä ydinvoima olisi se, mikä tuottaisi meille viilennystä. Tämän haluan tässä nimenomaan nostaa, että tämän veteen ja lauhdeveteen liittyvät ongelmat on sitten edessä, kun kuumenee. No sitten jos ajatellaan, mitä muuta pitäisi ymmärtää, niin tämä nykypolitiikkahan vie meitä noin 3 asteen lämpenemiseen globaalisti, ja se aiheuttaa meillä sitten useiden tällaisten keikahduspisteiden ylittymisen. Seuraavalla kalvolla niistä lisää. Ja sitten taas, jos tämä hiilineutraaliustavoite saavutetaan, niin jäädään tuonne 1,5 asteen ja 2 asteen välille, kun verrataan esiteolliseen aikaan. No, tämä on jo suotuisampi kehitys, mutta päästäänkö me sinne, niin me tarvitaan kaikkien valtioiden panos tähän näin, ja mikään maa ei saa jättäytyä näistä talkoista. Ja totta kai poliittinen kenttä tällä hetkellä näyttää aika hurjalta, mutta meitä, joita tämä huolettaa, niin meidän pitää olla niitä suunnan näyttäjiä ja pysyä näissä tavoitteissa, vaikka mitä tapahtuisi poliittisesti. Sen nyt ehkä tässä haluan korostaa, koska se mitä nyt nähdään näistä keikahduspisteistä on, että ne vaikuttavat toisiinsa. Eli kun arktinen meri jää esimerkiksi sulaa, täällä tämä B, niin se alkaa vaikuttaa asiaan H, mikä on sitten tämän ikiroudan sulaminen. Ja sitten arktisen merijään sulaminen vaikuttaa myös Grönlannin jäätikön sulamiseen. Eli kun täällä lämpenee, niin lämpenee myös muualla.
Ja ylipäänsä täällä on tämmöisiä ketjuuntuvia vaikutuksia myös tällä esimerkiksi boreaaliset metsävyöhykkeet ja kaikki kuivuus ja palot, niin niiden määrähän tässä nyt on lisääntynyt jo. Ja sitten ajatellaan vaikka tätä arktisen merijään sulamista, niin se vaikuttaa myös tähän Pohjois-Atlantin kiertoliikkeeseen ja myös tämän Grönlannin jäätikön sulaminen. Ja sitten vähitellen tätä kautta alkaa vaikuttaa joka puolelle tässä planetaarisessa järjestelmässä. Eli jälleen korostan, että politiikkatoimet ja ilmastotoimet, niitä pitää kirittää. Kaikin keinoin löytää sitä, mistä hillitään, ja sitten samanaikaisesti sopeudutaan, koska tämä vaikutusten ketju alkaa olla kohta aika laaja. Ja se, mistä me nähdään kaikista eniten, missä on jo tapahtunut, on nimenomaan tämä arktinen alue. Ja me on nähty, että siellä lämpeneminen on paljon voimakkaampaa, eli se on siis 4 kertaa sen kuin globaalisti keskimäärin, ja tämä on meidän Mika Rantanen et al. Tulos. Ja tämä on totta kai huolestuttava, mutta tästä tulee sitten myös muita asioita, ei pelkästään se, että nämä keikahduspisteiden niin kuin lista ja riski sille, että ne saavutetaan kasvaa, vaan tulee kyllä välittömästi muitakin seurauksia nyt jo sillä, mitä on tapahtunut. Eli tällä hetkellähän nämä napajäätiköt sulaa ja tämä tahti kiihtyy. Ja tässä nyt sitten on nimenomaan rannikkokaupungit on tämän riskivyöhykkeellä maailmanlaajuisesti. Suomi on sitten toinen asia, otan siitä kohta myös pari kalvoa. Mutta tämän esimerkiksi esitin tuolla Vaasan tiedekarnevaalitilaisuudessa, että kuinka monta maailman suurta kaupunkia loppujen lopuksi onkaan sitten jo tässä 2100 mennessä niin osittain veden alla. En tiedä, joudutaanko siirtämään kaupunkia, pystytäänkö edes teknisesti niin kuin ratkomaan näitä riskejä, mitä tässä nyt sitten on tulossa. Että kyllä tämä niin kuin valtava asia on ja pitää ottaa vakavasti. Että kaikki, joilla teillä on niitä kontakteja maailmanlaajuisesti, pääsette vaikuttamaan siihen, että hillintää edistetään ja sitten samalla sopeudutaan, niin käyttäkää niitä. No jos sitten Suomen osalta tarkastellaan asiaa eteenpäin, niin meillä on vielä tämä jääkausi ja siihen liittyvä maan kohoaminen. Tavallaan me ollaan tämmöinen pieni anomalia täällä näin ja meitä se hyödyttää. Eli Perämerellähän maa kohoaa edelleen vauhdilla, tuossa näkyy hyvin, mutta sitten taas Suomenlahdella esimerkiksi tämä tilanne on vähän toinen. Ja jos ajatellaan nimenomaan rakennettua ympäristöä ja meidän kaupunkeja, meillähän on valtavasti kaupunkeja nimenomaan täällä rannikkoviivalla, niin täällä Perämerellä, jos mietitään, niin siellä tämä historiallinen keskivesi tai käyttäytyy toisella tapaa kuin esimerkiksi Suomenlahdella. Ja tämä pitää jokaisessa sitten päätöksessä ottaa huomioon, että me tiedetään millä paikalla ja pisteellä me ollaan ja mikä sen kaupungin esimerkiksi oleellisin asia on. Onko se ne meririskit vai onko se ne tuuliriskit vai onko ympäristöriskit, talousriskit, sosiaaliset, mitkä ne nyt onkaan, kun tätä sopeutumista suunnitellaan ja millä lailla se ilmaston vuosikello tai sääilmiöiden vuoden kulku tavallaan vaikuttaa juurikin sen pisteen elinoloihin tästä tulevaisuuteen mentäessä. No sitten otan vielä tästä, muistan, että joku minulle sanoi, että kun niistä tuulista aina on ei mitään tai jotain, niin otan nyt tässä vähän tuuliaspektia, että mitä siitä nyt tällä hetkellä oikeastaan tiedetäänkään näistä myrskyistä ja tuulista, niin totta kai niin kuin sanoin, että kun arktinen alue lämpenee, niin se vaikuttaa sääjärjestelmiin ja ilmastojärjestelmiin, merijärjestelmiin ja koko tähän ison kiertoliikkeeseen ja erilaisiin sääilmiöihin. Ja tuo 2019 tammikuu esimerkiksi oli arktisen merijään osalta sellainen, että oli 6% vähemmän tai pienempi tämä merijään keskimääräinen laajuus kuin esimerkiksi keskimäärin tuossa 1981-2010. Ja tämä nyt on vain jatkoa sille, että lämpenee muutenkin ja viime vuosi oli tosiaan niin kuin mittaushistorian lämpimin koko niin kuin maailman historiassa tässä nyt kun on mitattu. Niin tämä on yksi tämmöinen näin, että kun merivesi on pidempään auki, energiaa vapautuu ilmakehään, niin kyllä niitä suurempia ja kovempia myrskyjä ja ääri-ilmiöitä on mahdollista
että niitä kehittyy ja saapuu myös tänne Suomeen. Että aapeli, josta ei ehkä moni jotain muista, jos ei ole kokenut sitä tai ei ole lukenut siitä, niin se tosiaan oli meidän uusi silloinen ennätys, talvimyrskyennätys. Siitä tuli valtavasti näitä metsätuhoja sekä Pohjanmaalla, mutta Ahvenanmaalla aivan ennätyksellinen tämmöinen menetys metsissä ja sitten paljon pelastustehtäviä, niin kuin tiedätte, myrskyjen yhteydessä tulee, mutta taloudellisia tappioita. Että tämä on yksi näistä tämän nykyilmaston, jo muuttuneen ilmaston niin kuin ehkä sellaisista heikoista signaaleista, että tätä kohtihan me ollaan menossa. Ja sitten mä haluaisin ottaa näistä puuskariskeistä, kun on kuullut, että siitä ei oikein tiedetä eikä osata sanoa siitä, niin se on aika totta. Me tarvitaan paljon vaikutustietoa, vaikutustutkimustietoa, että me voidaan yhdistää vähän sitä, että mitä joka puolella tapahtuu, koska meidän mittausverkosto on totta kai pikkasen ei ole niin laaja. Ja tässä on esimerkki siitä, että nähdään näitä, esimerkiksi tämän 15-20 metriä sekunnissa olevat tämmöiset puuskatuulen nopeudet, että miten tämä tämmöinen 1980-2021 aikasarja tämän osalta on käyttäytynyt. Mutta se, mitä mä haluan, että te huomaatte nyt, kun katsotte tätä kuvaa, on, että esimerkiksi tällaisena vuonna kuin 1982, se taitaa olla tuo, niin silloin meillä oli tämä Mauri-myrsky, mutta ei tämä niin kuin tässä aikasarjassa näytä mitenkään raflaavalta. Sitten vastaavasti taisi olla Manta-myrsky täällä 85, no ei sekään korostu tässä aikasarjassa. Katsotaanpa tätä 2001 oli Janika ja Pyry-myrskyt, mittavia tuhoja ei korostu tässä aikasarjassa. Ja vastaavasti 2011, no täällä oli Tapanit ja Hannut ja tämän tyyppiset. Mutta siis tämmöinen aikasarja ei edes kerro siitä, kuinka ääreviä ne loppujen lopuksi ne meidän tapahtumat on siellä olleet. Et tässä mä haluan korostaa sitä, että meidän pitää varautua siihen, mitä kansainvälinen tutkimus sanoo näistä myrskyistä. Ja mä hyppäänkin tässä eteenpäin. Eli näiden uusien kansainvälisten tutkimustulosten valossa meidän tulee varautua muun muassa Mauri-myrskyn kaltaisiin uusiin myrskyihin, joissa on siis ominaisuuksia trooppisista matalapaineista tai hurrikaaneista, eli tällaista äärevää konvektiota, trombeja talvella ja näin. Nähdään siis näistä huippututkimustuloksista, että yhdistetään ilmastomalleja, säämalleja, uusanalyysejä, havaintotietoa, monenlaista tietoa, meriveteen liittyvää tietoa, ilmakehän neliulotteiseen kenttään liittyvä tieto, että todellakin se riski näille paljon voimakkaammille myrskyille on kasvamassa. Ja tämä Mauri-myrsky esimerkiksi, haluan korostaa, oli sellainen, kun me tutkittiin tämä, niin mikäli tämä Debby-hurrikaani ei olisi jäänyt vaikuttamaan ja yhdistynyt tähän Pohjois-Atlantin matalapaineeseen, niin meillä olisi ollut 8 metriä sekunnissa heikommat myrskypuuskat ja meillä ei olisi ollut trombeja. Mutta kun se sattui yhdistymään, se on osittain sattumaa, mutta se ajoitus oli optimaalinen ja se Debby-hurrikaanin jäännös ei ajautunutkaan tuonne Keski-Eurooppaan, vaan se juuri sopivassa vaiheessa meteorologisesti yhdistyi tähän Pohjois-Atlantin laajan matalapaineen alueeseen, niin siitä syntyi tämä yhdistynyt myrsky. Ja näitä tällaisia siis ennakoidaan, että niitä tulee tulevaisuudessa enemmän ylipäänsä Pohjois-Atlantille, ja kun arktinen alue on lämmin, niin ne kulkeutuu sinne saakka. Ja Suomi on myrskyrata-alueella ja sen takia tämä on ihan varteenotettava riski, että näitä tulee lisää. Ja sitten haluan korostaa siitä, että sen lisäksi, että tällaisia outoja myrskyjä tulee meille tulevaisuudessa lisää, vaikka ne ei vielä ole meillä yleisiä, niin kaiken kaikkiaan nämä myrskypuuskat, mille me ei enää voida mitään, niin se raja on 42 metriä sekunnissa. Sen jälkeen se tuho on mitä on, mutta meidän pitäisi kehittää ehkä sitä meidän pelastus- ja varautumis- ja tätä toimintaa niin, että jos tämän tyyppisiä tulee, me osataan sitten oikeasti kansalaisyhteisönä toimia. Ja sitten vielä se maan vettyneisyys siihen, mitä tutkitaan tällä hetkellä, niin sitä pitäisi myös samanaikaisesti monitoroida, että osattaisiin paikkatietoa käyttää laajemmin ja sitten tavallaan varautua ja toimia
niin, että meillä kaikilla on turvallista tai että meillä on se turvaverkko siinä meidän ympärille. Ne kaikki toimijat on tavallaan hälytystilassa ja kansalaiset tietää, miten he selviävät sen jonkun hetken yli, missä ehkä 5 tai 10 päivää ollaankin sitten probleemoissa, ei tule sähköä eikä vettä ja näin poispäin. No sitten näistä tuulista ja mun suosikkiaiheesta tavallaan, niin siirryn lyhyesti. Aika rientää, niin kertomaan, että totta kai rakennetussa ympäristössä pitää muutakin ottaa huomioon. Eli kuivuus pahenee, voi tulla maasto- ja metsäpaloja myös kaupunkiympäristössä, ja kasvit ei kestä kuumuutta ja tarvitaan sitten lisää tätä kastelua, ja välttämättä sitä kasteluvettä ei ole, eli miten järjestetään se vesi siihen, että meidän esimerkiksi viherympäristö on kunnossa, vaikka olisi kuinka paha kuumuus ja helle. No helteet pitenee ja kovenee, ja sitten me tiedetään, että me haluttaisiin, että viilennetään näitä asuntoja ja kaupunkialueita niin ihmisten kuin eläinten ja ylipäänsä luonnon niin kuin näkökulmasta, niin että meillä on sellaisia optimaalisia viherympäristöjä ja mikroilmastoa. Mutta tämäkin, että miten me se tehdään niin, että me ollaan valittu niitä oikeita kasveja, jotka kestää sitten näitä piteneviä ja kuumenevia helletilanteita. Ja sitten toisaalta tämä toinen puoli on, että kun me valitaan niitä erilaisia uusia, ehkä kestävämpiä kasveja tai rakennetaan näitä tämmöisiä luontopohjaisia ratkaisuja, niin meidän pitäisi keskittyä siihen, että ollaanko me itse asiassa tekemässä tämmöisiä ihanteellisia tautipaikkoja, missä vektorivälitteiset taudit leviää oikein mukavasti, sitten pienet lapset liikkuu siellä ja sieltä saadaankin näitä uusia punkkeja, hyttysiä ja muita. Niin että tässä on niin kuin tosi paljon, mitä pitää miettiä, että sieltä tulee uusia riskejä ja vaaroja, kun me luullaan tekevämme kauhean hyvin. Niin tällaista yhteistyötä me tarvitaan lisää, että me tiedetään, mitkä ne riskit on. Ja näistä helle- ja lämpösaarekeilmiöistä, niin niitähän tosiaan tutkitaan laajassa yhteistyössä ja se on tosi hyvä, mutta että sitten sitä tutkimusta pitäisi myös hyödyntää ehkä enemmän, että meidän tarvitsee hillitä ja me pyritään rakentamaan niin kuin samoille alueille korkeampia rakennuksia oikein erinomaista, mutta sitten samanaikaisesti meidän pitäisi koko ajan miettiä sitä, että me ei tehdä jostain alueesta kaupungissa liian kuumaa, vaan ehkä optimoitaisiin vähän tätä, eikä kaikkia porukkaa voi pakata samalle alueelle, vaikka se olisi niin kuin ehkä jonkun mittarin mukaan kauhean fiksua, niin tätäkin pitäisi miettiä, että miten me niin kuin saadaan semmoinen mukava kaupunki-ilmasto asukkaille, eläimille ja sille luonnolle, mikä pitäisi vielä olla myös meitä ja mielenterveyttä virkistämässä. No sitten ihan tiedoksi tällainen, että tällaisessa EU-hankkeessa kuin PISA, toivottavasti tutustutte, niin me ollaan tällä hetkellä myös kehittämässä vakuutusvaihtoehtoja näille luontopohjaisille ratkaisuille kaupunkeihin. Ja tässä 3 vuoden sisällä, kun tämä hanke pyörii, niin tullaan palaamaan kaupunkialueisiin tuossa 2 vuoden päästä. Ja se on Suomessa sitten tällaisia työpajoja, että ehkä palataan asiaan siinä vaiheessa, että miten myös vakuutetaan tätä viherinfraa ja mitä uutta löytyy. No noista terveysriskeistä jo mainitsinkin, siinä on paljon tutkimustuloksia tästä VECLIMIT-hankkeesta muun muassa. Se kannattaa ehkä painaa mieleen. Ja näistä metsänterveyden riskeistä sanon vaan, että kyllä ne pitää myös tässä rakentamisessa ottaa huomioon. Että jos ollaan kaupunkialueilla, mitkä sitten on lähellä näitä hyvin metsäisiä alueita, niin sielläkin sitten liikkuu uutta tuholaista. Ja en tiedä sitten, miten esimerkiksi tämä kirjanpainajariski, jos ajatellaan meidän jonkun Jyväskylän vaikka kaupunkivaltio on se, että siellä on ihana luonto ja päästään sinne ja meillä on turismi ehkä kehitetään jonkun kaupungin lähelle, niin meidän pitäisi myös nähdä se, että me torjutaan niitä metsäkuolemia tai näitä, että niistä metsistä ja luontokohteista tuleekin rumman näköisiä, kun siellä on kirjanpainaja, joka sitten tuhoaa. Et ehkä tässä voisi miettiä myös monitieteisesti sitä, että mitä kaikkea meidän kannattaa monitoroida ja kenen kanssa tehdä yhteistyötä. Joo, ja viime syksynä on ollut sitovaisilla tähän luontoon keskittyvä tilaisuus, hyvä kun kuulin juuri siitä, mutta tämä soiden ennallistaminen esimerkiksi on todella tärkeä asia. Ja me tarvitaan kaikki mahdolliset hiilinielut ja nämä käyttöön Suomessa, jotta me taloudellisesti myös selvitään näistä velvoitteista. Ja tässä mä nyt näytän ihan loppuun tämän, että nimenomaan meillähän nämä kasvihuonekaasupäästöt ja tämä LULUCF-sektori, niin eihän meillä nyt kauhean hyvin mene, kun
kun vaikka me kovasti hillitään, niin sitten toisaalta tämä luontopuoli meillä ei ole mennyt niin kuin on kuviteltu ja suunniteltu. Ja sitten tämä metsän terveysriski tuo meille vielä lisää uhkakuvia siitä, että sitä hiiltä ei sinne sitoudu sinne metsiin, kun metsät voi huonommin tulevaisuudessa. Että kyllä kaikki keinot tarvitaan. Ja kaupunkiympäristö on varmasti sellainen, minne pitää keksiä, miten myös taltioidaan enemmän hiilidioksidia. Olisikohan tässä ollut vielä yhteenvetokalvo? Joo, näin. No niin, pikaisesti. Tämä on varmaan viimeinen minuutti. Joo. Ilmasto muuttuu nopeammin kuin ennen. Vaikutuksia syntyy suoraan ja epäsuoraan kaikille, ja se näkyy muun muassa kustannuksina. Selvityksiä ilmastonmuutoksen etenemisestä tarvitaan nopeammalla syklillä, ja sopeutumista tulee kirittää. Joustavuutta tarvitaan päätösprosesseihin ja tekemiseen, sillä suunnitelmia saattaa joutua muuttamaan niin ilmasto-, ympäristö-, talous- kuin sosiaalisten riskien ja vaikutusten takia. Ja hiilinieluja tarvitaan kipeästi niin Suomessa kuin maailmalla. Kiitos. Suurkiitos Hilppa, tosi kiinnostava esitys ja tarpeellista tämmöistä niin meidän kaikkien riskitietoisuuden ajankohtaistamista. Tiedetään tämä laajempi tausta ja missä mennään ja tilanne on oikeasti aika hälyttävä. Ja nyt voitaisiin ottaa yksi kysymys vielä tuolta chatista nostaa sulle. Eli täältä tuli kysymys, että voisiko tuota maan vettymisen vaikutusta avata tarkemmin, miten se vaikuttaa myrskytuhoihin ja kuinka vettymistä tutkitaan tällä hetkellä? Joo, lyhyesti kerron. Eli on muun muassa tämmöinen Nordic Link-hanke, tämmöinen pohjoismainen hanke, missä tällä hetkellä tutkitaan sitä, että mikä se on se lämpötila esimerkiksi syksyllä ja missä muodossa sade tulee ja kuinka paljon itse asiassa sitä kertyy ja jää maahan. Ja jos sitten tulee myös näitä routasyklejä, että sulaako ne usein vai ei. Eli sellaista tutkimusta tehdään, Ilmatieteen laitos on mukana siinä tutkimuksessa ja me halutaan laajentaa sitä myös tänne väylän kanssa niin, että katsotaan tätä tieinfraa, että miten se vettyneisyys muun muassa siellä sitten näkyy ja vaikuttaako. Kiitos, tosi hyvä tietää, että siitäkin on lisää tietoa tulossa ja nimenomaan myös sen vaikutuksista infraan. Hienoa. Sitten siirrytään seuraavaan esitykseen ja sopivasti lähdetään tämän Hilpan esityksen kautta nyt zoomaamaan siihen, että mitä sitten suomalaisissa kaupungeissa ja kunnissa voidaan tehdä, eli mitä uusia keinoja meillä on käytettävissä tähän näiden riskien selvittämiseen ja sitten toisaalta myös varautumiseen. Niin ole hyvä, Vilja. Kiitos. Avaatko Aino mikrofonin, niin kuuluu Viljan ääni. No niin, nyt Vilja saa aloittaa uudestaan. Joo, eli kiitos Hilppa tosiaan kattavasta puheenvuorosta alussa ja sitten Ainolle myös juontamisesta. Eli Eurooppa ei tosiaan ole valmistautunut nopeasti kasvaviin ilmastoriskeihin, toteaa, oliko tämä viime viikolla julkaistu tämmöinen uusi tutkimus, josta sinänsä en nyt kerro enempää, tai tämmöinen raportti. Ja Hilppa hyvin avasi noita riskejä myös, mutta se, mistä ne riskit tosiaan muodostuu, on se joku sään ääri-ilmiö tai tämä muuttuva ilmasto, mutta sen lisäksi on näitä haavoittuvuustekijöitä. Ja Hilpan puheenvuorossa tuli hyvin esiin se, että tosiaan me tarvitaan lisää sitä tietoa näistä tapahtumista, mutta myös lisää tietoa siitä, että miten ne riskit vaikka kohdistuvat, sijoittuvat kunnissa, paikkatietoa, erilaisia tiedon menetelmiä, eli miten me voidaan saada sitä tarkempaa tietoa, kun ennusteet on myös aika epävarmoja ja tilanteet muuttuu. Ja esimerkkejä näistä haavoittuvuustekijöistä, mä en nyt siis luettele näitä kaikkia riskejä, koska tässä hyvin tuli edellisessä esityksessä niitä myös ilmi, mutta sitten tosiaan lisäksi tämmöiset kaupunkiympäristössä olevat erilaiset tekijät, kuten väestön ikä, varallisuustaso, saavutettavuus liittyen siihen, että miten vaikka pääsee turvaan tai miten pelastustoimi pääsee paikalle sitten jonkinlaisten riskien sattuessa, jos tiet on poikki tai on vaarallista liikkua ulkona myrskyillä. Ja toisaalta sitten just nämä ekologiset ulottuvuudet, luontoalueiden, erilaisten elinympäristöjen ja vesistöjen herkkyys ilmastoriskeille
kun myös sitten osa on tämmöisiä paljon pidempiaikaisia ilmiöitä, joita ei samalla tavalla voida heti todentaa ja monitoroida, niin kuin jotain myrskyvaikutuksia puustoon. Ja myös kulttuuriympäristössä on semmoisia tosi arvokkaita piirteitä ja arvoja ja ominaisuuksia, jotka sitten on ehkä erittäin alttiita tai siitä näkökulmasta haavoittuvia, että ne on erittäin korvaamattomia, jos niihin kohdistuu tämmöisiä vahinkoja ilmastoriskien seurauksena. Ja yleisesti infrastruktuurin kunto on sellainen asia, mitä pitäisi pystyä sitten seuraamaan. Ja vahingoista olisikin kiinnostavaa myös esittää Hilpalle kysymys, että onko näistä lisätietoa saatavilla, mutta tosiaan miljoonissa euroissa liikutaan erilaisista hulevesitulvien ja myrskyvahinkojen ja muiden häiriöiden seurauksista sitten, niin myös sen takia se sopeutumisen suunnittelu ja varautuminen on tosi tärkeää, että silloin voidaan ennaltaehkäistä näitä syntyviä kustannuksia esimerkiksi kaupunkiympäristössä, omaisuudelle, infrastruktuurille, myös ihmisten terveydessä ja niin edespäin. Ja se, mitä mielellämme hakisimme sitten ja mitä tarvitaan, on tiedon pohjalta varautumista, koska jos me suunnitellaan sitä varautumista näihin riskeihin, niin silloin voidaan myös sitten säästää rahaa niiden vahinkojen kustannuksissa. Ja me ollaan kehittämässä uudenlaisia lähestymistapoja näihin riskiarviointeihin. Eli perinteisesti kun tehdään, jos ajatellaan vaikka kuntatasolla tai jossain kiinteistöissä tai pienemmillä suunnittelualueilla ja kohteissa kaupunkiympäristössä tai sitten myös muualla, niin yleensä on tehty tämmöisiä riskiselvityksiä vaikka tulvista tai nykyisin myös jonkun verran lämpösaarekeilmiöstä tai pienilmastosta. Ne on yleensä tämmöisiä asiantuntijatyönä tehtyjä yksittäisiä selvityksiä jostakin teemasta ja sitten ne on olemassa jonkinlaisina taulukoina, jotka ehkä kattaa eri sektoreita tai sitten PDF-raportteina, joissa on myös jotain karttoja. Ja vaikka ne perustuu sen hetkiseen tietoon, mutta sitten tämmöiset tiedostot häviävät jonnekin siiloihin tai vanhentuvat ja on tarpeen kehittää tämmöistä uutta toimintamallia, että me saataisiin ajankohtaisesti näitä eri teemojen riskianalyysejä kootusti yhdelle alustalle, ja missä sitten myös olisi helppo ylläpitää ja päivittää näitä aineistoja. Ja mä näytän muutamia esimerkkejä. Nämä nyt toistaiseksi tämmöisistä vähän erillisistä selvityksistä, mutta on mahdollista paikkatietopohjaisesti kartoittaa lämpösaarekkeita, tunnistaa mihin vaikka jonkun kunnan alueella tai sitten zoomatessa pienempään mittakaavaan myös yksittäisissä kohteissa osuu tämmöiset kuumimmat kohteet, minkä tyyppiset ympäristöt on lämpimiä ja sitten toisaalta myös hyödyntämällä erilaisia tietolähteitä ja paikkatietoa voidaan tunnistaa sieltä myös niitä haavoittuvimpia kohteita. Esimerkiksi tässä Tampereen yleiskaavaan tehdyssä lämpösaarekekartoituksessa sitten kartoitettiin myös suhteessa vanhusväestöön ja päiväkoteihin, rakennuskantaan, herkkiin elinympäristöihin näitä niin kuin kuumimpia alueita ja se on auttanut sitten myös siinä heidän yleiskaavatyössä sopeutumiseen liittyvien ohjauksien ja määräyksien suunnittelussa ja edistämisessä, mutta tosiaan ennen kuin me päästään sinne sopeutumisen suunnitteluun, niin tarvitaan myös tämmöistä niin kuin paikkatietoa näistä riskeistä ja tuulisuudesta ja myrskyistäkin on ollut puhetta, niin sitten myös pienemmissä kohteissa voidaan analysoida, mallintaa pienilmastoa, tuuliviihtyvyyttä ja lämpötuntemusta. Ja tässäkin niin kuin ajatuksena se, että toisaalta on se kuumuusriski, johon kesällä erityisesti tulisi varautua, mutta sitten toisaalta Suomessa on myös pitkän aikaa vuodesta kylmä ilmasto, niin miten sitten suunnitellaan viihtyisää kaupunkiympäristöä, niin tämmöiset mallinnukset voi auttaa siinä suunnittelussa sitten ihan konkreettisesti vaikka rakennusten sijoittelussa, massottelussa, kasvillisuuden tutkimisessa. Ja sitten jos zoomataan kaupunkialueella, mutta myös ulospäin ja laajemmille alueille, meillä on myös tämmöinen Smart Analytics-palvelu, jossa tunnistetaan näitä metsien terveysriskejä pohjautuen satelliittidataan. Eli ajatuksena tässä on näyttänyt näitä eri teemoja, mutta just se, että me voitaisiin
yhdelle alustalle koota näitä tietoja ja tutkia niitä, ja se tieto olisi niin kuin kaikkien käytettävissä myös esimerkiksi kunnassa, kun suunnitellaan maankäyttöä, niin olisi erittäin hyödyllistä. Ja yleisin Suomessa ehkä tällä hetkellä on just tämä erilaisiin hulevesitulvariskeihin varautuminen ja hulevesien hallinnan suunnittelu, joka alkaa jo hieman olla sellaista mainstreamia. Ja muistuttaisin, että tänä vuonna on kuntien pakko päivittää tämä lakisääteinen hulevesitulvariskien arviointi. Ja silloin voidaan siinäkin yhteydessä kysyä, että onko ilmastonmuutoksen vaikutus huomioitu, koska se on usein näissä hulevesitulvariskien arvioinnissa aliarvioitu. Nyt sitten nämä tämänhetkisten päästönäkymien vaikutukset riskeihin, ja sitten toisaalta se näkökulma, että kun suunnitellaan riskien hallintaa erityisesti esimerkiksi hulevesien osalta, niin voidaan samalla saavuttaa kaupunkiympäristössä myös muita hyötyjä, jos mietitään vaikka luontopohjaisia ratkaisuja. Eli tosiaan, kun näitä riskiselvityksiä voidaan tehdä sellaisina yksittäisinä raportteina ja eri teemoista, niin kehitteillä on myös ajatus siitä, että voidaan toimia uudella tavalla siten, että saadaan näitä paikkatietopohjaisia ja älykkäitä analyysejä yhdelle alustalle koostettuna helposti ylläpidettäväksi ja mahdollisesti myös niin kuin päivittyvinä aineistoina, ja silloin sitä asiantuntijatyötä, sopeutumisen työtä voidaan edistää entistä paremmin ja hyödyntää näitä tietoja sitten esimerkiksi kaupunkisuunnittelussa tai yksittäisten pienempien kohteiden suunnittelussa, eli esimerkiksi miettimällä luontopohjaisia ratkaisuja, joista itse mielelläni kerron, eli nämä on tämmöisiä ilmastokestäviä ja monihyötynäkökulma niissä tulee esiin, koska luodaan samalla sitä viihtyisää kaupunkiympäristöä, eli erilaisia elinympäristöjä paitsi ihmisille myös eläimille. Ja siitä käytetään myös, tai yksi tämmöinen niin kuin alatermi, yhden tyyppiset luontopohjaiset ratkaisut voi olla tämmöistä sinivihreää infrastruktuuria, joka sitten tosiaan ei korvaa meidän niin kuin nykyistä niin sanottua harmaata infrastruktuuria, vaan tulee sen rinnalle, jolloin meidän varautumistoimintakin on, se niin kuin vahvistaa, nämä järjestelmät tukevat toisiaan. Ja silloin kun mä korostaisin vielä sitä riskikartoitusten tietoa niin kuin tärkeyttä, koska kun tehdään erilaisia arvioita, joissa eri sektorit tulee mukaan, niin niissä sopeutumisen suunnittelussa ja myös riskien tunnistamisessa tulee tietynlaisia synergioita esiin, mutta myös ristiriitoja. Ja se, että niitä kartoitetaan ihan vaikka tietopohjaisesti tai maantieteellisesti, auttaa sitten tunnistamaan näiden haavoittuvuuksienkin suhteen sitten priorisoitavia kohteita ja teemoja. Ja mä päätän oikeastaan esityksen tähän, ja onko meillä siellä kysymyksiä? Jos ei ole kysymyksiä, niin voidaan myös mun puolestani mennä eteenpäin. Kiitos Vilja. Ehkä semmoinen kysymys vielä tähän loppuun, että kuinka yleistä tämmöinen luontopohjaisiin ratkaisuihin perustuva suunnittelu nykyään jo on? Kiitos kysymyksestä. Se riippuu paljon varmaan niin kuin kohteista ja kunnista, että tosi paljon tehdään esimerkiksi just hulevesien hallinnan suunnittelu, erilaisia luontopohjaisia ratkaisuja. Ja tässä on kuvassa myös tämmöinen tulvatasanteen suunnitelma kaupunkipuron varrelle. Eli jonkun verran niitä tehdään, mutta varsinkin se, ja tavallaan voisi ajatella, että perinteisesti vaikka maisema-arkkitehtuurissa niitä on aika paljon, että luontopohjainen ratkaisu on ehkä uusi teema, mutta just se kokonaisvaltainen ajattelutapa siitä, että katsotaan sitä koko kaupunkiympäristöä ja mitä kaikkea siellä voidaan tehdä eri tavalla ja näin, niin se on vielä niin kuin siellä niin kuin paljon uutta tehtävää, ja se liittyy myös sitten taas paljon tämmöisiin niin kuin kunnossapidon ja ylläpidon käytäntöihin ja mahdollisuuksiin, että ideointipohja on kyllä hyvää. Meillä on paljon tietoa, mutta ehkä niitä käytännön kokemuksia on vielä aika vähän. Kiitos paljon. Ja toi kuulostaa kyllä erittäin niin kuin kannattavalta toimintamallilta toi, että saataisiin ne olemassa olevat ja uudetkin tiedot koottua sinne yhdelle alustalle ja sitä kautta hyödynnettyä niitä erityisesti just maankäytönkin suunnittelussa. Mistä sitten meille sopivasti aasinsilta seuraavaan esitykseen, eli seuraavaksi meillä on sitten vuorossa Mervi Vallinkoski Jyväskylän kaupungilta, ja hän kertoo sitten millaisia käytäntöjä
heillä on ollut kaavoituksessa nimenomaan ilmastoviisauden näkökulmasta. Ole hyvä, Mervi. Kiitos. Eli mä oon tosiaan Vallinkosken Mervi ja Jyväskylän kaupungilla. Olen työskennellyt vuodesta 2000 alkaen, ensin maisema-arkkitehtinä parisenkymmentä vuotta ja nyt 3 vuotta sitten tässä yleiskaavapäällikön roolissa ja vedän tällaista yhdyskuntasuunnittelu- ja kaupunkiliikenne-nimistä yksikköä, jossa on muun muassa vastuuna on seudullista suunnittelua, yleiskaavoitusta, yleissuunnittelua, erilaisia kehittämishankkeita, ohjelmia ynnä muuta. Ja meillähän on käynnissä myös parhaillaan meidän tiimissä, kun saisin nyt tämän vaihtumaan tuosta, niin tämmöinen ilmastoviisas kaavoitushankekin. Ja me ollaan kehittämässä siis toimintamallia siihen, että miten me tulevaisuudessa yhä fiksummin tehtäisiin näitä kaavoja niin, että näitä ilmastovaikutuksia otettaisiin sitten huomioon ja osattaisiin punnita ja arvioida. Ja tässä tietysti kaupunkivihreä ja viheralueet on yksi tärkeä osa-alue myös, erityisesti tuolla sopeutumisen puolella, ja niistähän tämä mun esitykseni aihe tänään nimenomaan onkin, ei tästä koko hankkeesta. Ja eli tosiaan niin tässä nyt on jo aika hyvin tullutkin edellisissä esityksissä, että mitä nämä erilaiset ilmastokysymykset nyt sitten kaupungeissakin ovat. En niitä rupea tässä sen kummemmin käymään läpi, vaan menen enemmänkin nyt noihin esimerkkeihin siihen kaupunkivihreään ja viheralueisiin liittyen. Mä itse asiassa tuossa otsikkokohdassa, niin ehkä joku huomasikin, että mä olin vaihtanut jo lennosta otsikkoa tänä aamuna, eli siinä oli aikaisemmin se ilmastoviisas kaavoitus, ja toki puhun kaavoistakin, mutta haluan ehkä tässä nyt alkuun korostaa vielä sitäkin, että kunnilla ja tietysti kaikilla muillakin toimijoilla on paljon muitakin keinoja kuin kaavat vaikuttaa tähän asiaan, ja itse asiassa kaavat yksinään eivät voi tätä ratkaista, vaan on aina niin kuin hyvä muistaa, että on paljon muitakin keinoja ja työkaluja, joita on tarpeen tässä suhteessa pohtia, ja mulla on tuossa sitten noissa esimerkkeissä niitä muitakin kuin kaavaesimerkkejä. Mutta ehkä nyt ihan tähän alkuun niin vielä joitakin ajatuksia siitä, että kun kunnassa nyt on tämän meidän alueidenkäyttöjärjestelmän mukaisesti 2 eri kaavatasoa, eli yleiskaavoja ja asemakaavoja, niin niissähän tietysti se mittakaava on se olennaisin ero, ja yleiskaavoissa sitten myös itsessään voi olla aika erilaisia yleiskaavoja, voi olla varsin tällaisia strategisiakin yleiskaavoja, ja ylipäätään niin kuin kaavojen luonteesta riippuen, niin on hyvä aina niin kuin pysähtyä miettimään, että mikä se nyt oikeasti on se vaikuttavin asia tässä kaavatasossa. Muun muassa sit nyt esimerkiksi ilmastovaikutusten hillinnän tai sopeutumisen näkökulmasta. Ja yleiskaavassa tietysti ratkaistaan siniviherakenteen kokonaisuus. Siellä voidaan välttää niin kuin silleen isossa kuvassa, eli aika merkittävällä tavalla sit niiden ihan haitallisten vaikutusten syntymistä ja myös niitä vaikutuksia sitten päästöihin. Jos puhutaan viheralueista, niin tietysti nimenomaan pystytään siellä tasolla näitä hiilivarastoja ja nieluasioita huomioimaan silleen niin kuin isona asiana. Ja monihyötyisyys on tietysti semmoinen, mitä haluan tuoda esiin, eli tuossa Viljakin omassa esityksessään mainitsi luontopohjaiset ratkaisut, ja niissähän nyt sitten nimenomaan on se ajatus, että me löydetään niitä monihyötyisiä ratkaisuja, millä sitten taklataan ilmastonmuutosta, me taklataan luonnon monimuotoisuutta, me vaikutetaan kaupunkiympäristön viihtyisyyteen ja niin edelleen. Asemakaavatasolla mennään tietysti detaljitasolle, ja asemakaavojen rinnalla ohessa lisäksi voi olla monenlaista esimerkiksi tämmöistä viherkerroin selvittelyä ja jopa määräyksiä ihan kaavoissa, erilaisia viitesuunnitelmia ja sitten tietysti ne itse kaavan sisällöt, ja siellä nyt ehkä korostuu enemmän tai jossain määrin niin nämä sopeutumisen ja tämmöisen haittojen lieventämisen näkökulmat.
Mutta tosiaan niin tässä on vielä näitä muitakin erilaisia keinoja, mitä kunnat voi tehdä, ja minulla on nyt joitakin esimerkkejä sitten tässä esityksessä näistä erilaisista keisseistä. Lähdetään siitä yleiskaavasta. Meillähän on parhaillaan uusi yleiskaavaprosessi alkanut, ja me ollaan laatimassa tällaista siniviherrakenteen lähtötietoselvitystä. Me ollaan 10 vuotta sitten tehty tämä kokonaisyleiskaava edellisen kerran, ja me ollaan nyt aivan toisenlaisessa maailmassa, mitä tulee nimenomaan näihin ilmastonmuutoksiin, myös niin kuin luonnon monimuotoisuuskysymyksiin, ja ollaan jouduttu tavallaan vähän niin kuin lähtemään aika lailla sitten pohtimaan monia asioita uusiksi. On nämä digitaaliset työkalut ynnä muutkin kehittynyt tässä 10 vuodessa. Tämä ei ole vielä valmistuu syksyllä, mutta tässä nyt on jonkunlainen kavalkaadi siitä, että paljon tuotetaan tietoa, ja nyt meidän tietysti pitäisi tunnistaa niistä ja tehdä semmoisia synteesianalyysejä sitten tässä kesän ja alkusyksyn aikana, että mitkä ne on ne meidän tärkeimmät piirteet siinä siniviherrakenteessa, ja mitkä on nyt niitä nimenomaan monihyötyisiä siniviherrakenteen alueita, jotka on niitä arvokkaita ja joita meidän täytyy yleiskaavoituksessa huomioida, ja sitten toisaalta myös vaikutusten arvioinnissakin arvioida, että kuinka niihin tämä meidän yleiskaavaratkaisu vaikuttaa. Nämä hiilinielut ja varastothan on nyt sitten se yksi osa-alue tässä meidän siniviherrakenneselvityksessä. Me ollaan lähdetty nyt tämän meidän hankkeen osana perehtymään sitten näihin erilaisiin työkaluihin, ja tämä hiilikartta, joka nyt on lanseerattu tammikuussa, Syke ynnä muut on tätä ollut kehittämässä, niin ollaan sitäkin lähdetty nyt sitten tutkimaan, eli koko kunnan tasolla pitäisi nyt kuitenkin saada jonkunlainen käsitys niistä meidän hiilinieluista ja varastoista, ja sitten myös pystyä arvioimaan sen yleiskaavaratkaisun ja mahdollisten vaihtoehtojen vaikutuksia sitten näihinkin kysymyksiin. Että ollaan kyllä huomattu, että tämä ei vielä ole tämä työkalu näin niin kuin maankäytön suunnittelun näkökulmasta vielä ihan paras mahdollinen versio, mutta ollaan ymmärretty, että sitä koko aika kehitetään, ja toivotaan, että se kehittyy sitten muun muassa ihan se että me saataisiin sieltä tietoa meille päin karttatasoisena, jolla me voitaisiin sitten niin kuin leijereinä niitä maankäytön suunnitelmia verrata niihin hiilinieluihin ja varastoihin. No, sitten mä otin esimerkin Tampereelta. Eli oltiin viime vuonna vierailulla Tampereella, tästä itse asiassa Vilja jo vähän tuossa vilautti omassa esityksessään, eli siellä on nyt tosiaan selvitetty paljon erilaisia asioita yleiskaavan pohjaksi, ja sinne on sitten kehitetty tähän heidän Tampereen kantakaupungin vaiheyleiskaavaan tällainen kaupunkivihreän kehittämisalueen kaavamääräys, jossa nyt voi niin kuin yksinkertaistaen sanoa, että siinä on tarkoitus niin kuin saada lisää viherpeitteistä maanpintaa, jotta sitten voitaisiin taklata muun muassa näitä erilaisia ilmastonmuutoksen aiheuttamia haasteita, niitä lämpötiloja, hulevesien luonnonmukaista hallintaa, viivyttämistä ja ylipäätään tietenkin miellyttävämmän ympäristön aikaansaamista. Tampereen luvalla tämän täällä sain esittää, ja Heikkisen Taru siellä Tampereella pystyy tästä kertomaan sitten lisää. Alueellinen viherkerroin on sitten myös yksi kehittyvä työkalu, eli on käynnistynyt vuoden alussa tämmöinen arvohanke, jossa on muun muassa Aalto-yliopisto, Helsingin kaupunki, en enää muistakaan varmaan kaikkia, ketä siinä on. Me ollaan itse tämmöinen liitännäispartneri, ja toteutettiin viime syksynä sitten meidän keskustan nykytilanteesta tällainen niin kuin nykytilanteen analyysi, ja tämähän on tämmöinen ekosysteemipalvelu ja arvottava menetelmä, jota nyt pyritään sitten kehittämään niin kuin viherrakenteen arvioinnin tuoksi tähän kaupunkisuunnitteluun, ja tuosta toi oikeinpuolinen kartta kuvaa analyysinä nyt tällaisia kaupunkivihreä elementtejä, joilla on erityisesti merkitystä tässä pienilmaston säätelyssä. Tuossa vähän näkyy, että minkä tyyppisiä elementtejä tässä niin kuin tavallaan arvotetaan sitten eri tavalla tässä menetelmässä. Ja kyllähän tuosta nyt näkyy, se on näppituntumallakin toki aika hyvin tiedossa, että meidän keskusta-alue paistaa siellä plankkona, ja siellä niin kuin näitä tavallaan näihin ilmaston riskeihin tai näihin ääreviin vaikka sääolosuhteisiin, niin sitä puskuria ei siellä kauheasti ole, mitä se kaupunkivihreä sinne tuottaisi, että sitä olisi meillekin tarve sinne saada lisää. No, tämä on tosiaan tunnistettu jo
aikapäiviä sitten kyllä eli meillä on 7 vuotta sitten laadittu tämmöinen kaupunkirakenteen strateginen suunnitelma, joka nyt on sitten esimerkiksi jostain muun tyyppisestä kehittämisen suunnitelmasta kuin kaavasta. Eli tämä on tämmöinen tietyn osa-alueen linjauspaperi nyt tässä kohdin siis keskustan ja täällä nyt sitten me linjattiin jo 7 vuotta sitten, että tätä kaupunkivihreää pitäisi tänne saada lisää. Se ei ole helppoa. Meidän latvuspeittävyys on viimeisten 4 vuoden aikana vähentynyt, olikohan se muistaakseni 4 prosenttiyksikköä tässä keskustan alueella, että suunta ei ole tällä hetkellä oikea. Esimerkki asemakaavamääräyksistä. Elikkä no ensinnäkin tässä on 4 eri tuoreesta kaavasta nyt sitten otteita ja kaavamääräysnostoja. En rupea näitä käymään yksityiskohtaisesti läpi, mutta kuten näkyy, nämä kaavat itsessään ei näytä kauhean vihreitä. Me ollaan aika tiiviissä kaupunkiympäristössä, rakennetussa ympäristössä, mutta se kaavamääräysten maailma on tavallaan niin kuin aika kiehtova ja siellä tavallaan sitten kun niitä kaavoja nyt nykypäivänä laaditaan, niin siellä tulisi aikamoisen asiantuntijajoukon sitten yhdessä pohtia niitä suunnitteluratkaisuja ja myös sitä, miten ne sitten niin kuin muokataan kaavamääräysmuotoon näissä määräyksissä, mitä tähän nyt poimin meiltä, niin näissähän nyt on sitten esimerkiksi tuotu esille sitä kerroksellista kasvillisuutta monella tavalla erilaisissa määräyksissä on viherkattoa, on hullevesimääräyksiä ja niin poispäin. Nämä on nyt vain niin kuin muutamia esimerkkejä. Ja täällä taustallahan ja rinnallahan on tehty muun muassa tämä Kyllikinkadun kaava tässä oikeassa alanurkassa, niin siinä oli muun muassa tämmöinen viherkerroin laskelma taustalla, eli meillähän siis ei ole vielä sitä periaatepäätöstä, että viherkerroin olisi suoraan kaavamääräyksenä, mutta sitä on käytetty tosiaan täällä taustalla sitten määrittelemässä niitä linjoja, että minkä tasoista kaupunkivihreää pitäisi saada aikaiseksi, ja sitten on asiantuntijoiden kanssa yhteistyössä sitä muotoiltu sitten kaavamääräysmuotoon suoraan. No sitten esimerkki rakennustapaohjeesta, eli tämä on nyt meidän tämän ilmastoviisas kaavoituksen pilottina ollut tämmöinen puutalo, pientaloalue Haapaniemessä ja tässä pyritään nyt sit suoraan vaikuttamaan omakotirakentajiin, eli heille tehtiin tämmöiset ohjeet, joista saisi vinkkejä tämmöiseen ilmastoviisaaseen rakentamiseen. Et siellä on toki paljon muutakin kuin piha-asiaa, mutta on myös sit kerrottu taustoja siitä, että mitä tässä jo lähtökohtaisesti on itse kaavan suunnitteluvaiheessa, millä lailla on otettu huomioon muun muassa olemassa olevaa puustoa ja pyritty rakennusten sijoittelulla ynnä muulla sitten mahdollistamaan näitä ilmastoviisaita ratkaisuja niille rakentajille. Mutta asemakaavat on tosiaan, niitähän tehdään pläntteinä ja jos ajatellaan vaikka meilläkin Jyväskylässä ihan pelkästään keskustan aluetta, niin meillähän siellä niin kuin hyvin erikäisiä kaavoja, eli asemakaavat ei tavallaan tule ratkaisemaan tätä kokonaisvaltaisesti tätä ilmastoviisasta kaupungin kehittämistä. Ja sillä mä halusin oikeastaan nostaa sitten tämän rakennusjärjestyksen, eli rakennusjärjestyshän on juridinen ohjesääntö, jota tulee noudattaa, eli asemakaavassa toisin niin kuin osoiteta. Eli tämä on siis kaikkialla voimassa oleva asiakirja, tätä rakennusvalvonta sitten valvoo esimerkiksi lupaharkinnassaan. Helsingin rakennusjärjestys joka viime vuonna tuli voimaan, niin on kyllä mun mielestä niin kuin tosi hieno, jos ajatellaan niin kuin kaupunkivihreää ja myös ihan näitä ilmastoasioita. Eli siellä on paljon tämmöistä edistyksellistä sisältöä puitten säilyttämisestä, lisäämisestä, viherkertoimen soveltamisesta, läpäisevyydestä, hulevesistä. Kannattaa tutustua, jos rakennusjärjestyksen uusiminen on vaikkapa jollain siellä ajankohtaista, niin kuin se muun muassa meillä on. No viimeisenä keinona ehkä sitten mennään ihan sinne konkretiaan, eli ei tarvita välttämättä mitään kaavoja tai muuta, jos se kunnan tahtotila on se, että tehdään ilmastoviisasta ympäristöä. Eli tämä on
tämmöinen pilottikohde Green Street Puutarhakadulla ennen jälkeen kuvat, eli todettiin, että tällä valuma-alueella on varsin haastavaa nämä hulevesien hallinta ja sekä määrällisesti että laadullisesti, ja lähdettiin etsiä sitten niitä ratkaisuja myös täältä katuympäristöistä, ja toteutettiin sitten tämmöinen luontopohjaisiin ratkaisuihin nojaava katuympäristö, jossa nyt sitten on tällaiset viivytystilavuutta lisätty ja myös sitä hulevesien laadullista hallintaa, ja sitten näillä ratkaisuilla saavutetaan myös niitä muitakin hyötyjä. Jahka nuo puut tuossa vielä kasvaa, niin vaikutetaan varmaan siihen pienilmaston miellyttävyyteen, mutta myös sitten kaupunkiympäristön viihtyisyyteen. Eli tämä mainioin esimerkki mielestäni tämmöisestä monihyötyisestä luontopohjaisesta ratkaisusta. Tässä oli tämä mun paketti. Kiitoksia ja mielelläni vastaan kysymyksiin, ellen nyt kauheasti ylittänyt omaa aikaani. Kiitos Mervi. Saatiin kysymyksiä yleisöstä ja tässä ensimmäinen. Onko viherkertoimessa huomioitu viherkohteiden laatu ja monimuotoisuus? No ihan varma, viitattiinko tässä nyt siihen arvotyökaluun vai? Joo. Siinä on tosiaan käynnistynyt se arvohanke. Mä en ole nyt itse varmaan paras edes kertomaan siitä, eli kannattaa tutustua siihen ehkä muissa yhteyksissä, mutta kyllä siellä on nimenomaan sitä kehitetään siihen suuntaan, että myös se luonnon monimuotoisuuskin siellä tulisi paremmin otettua huomioon. Toki yhden työkalun mahdollisuudet vastata ihan kaikkiin kysymyksiin ja kaikkiin tarpeisiin niin on rajallinen, että toki tarvitaan sitten varmaan muukin tyyppistä työskentelyä ja arviointia. Kiitos Mervi. Täällä olisi lisääkin kysymyksiä, mutta ehkä palataan niihin myöhemmin ja jatketaan nyt seuraavaan esitykseen. Eli Kiitos. Siirrytään käsittelemään tätä aihetta kulttuuriympäristön näkökulmasta. Meillä on vuorossa Museovirastolta Ulla Salmela. Ole hyvä. Kiitos paljon Aino. Laitetaan vielä esitystila päälle. Olen tosiaan Ulla Salmela Museovirastosta kulttuuriympäristöpalvelut osastonjohtajana työskentelen ja puhun kulttuuriympäristöstä ja ilmastonmuutoksesta. Ja kulttuuriympäristöllä tarkoitan tässä erityisesti ihmisen ja luonnon vuorovaikutuksessa syntynyttä ja muodostunutta ympäristöä. Usein se on sellaista, johon liittyy korvaamattomia arvoja, joihin tässä aikaisemmissa puheenvuoroissa jo viitattiin. Anteeksi Ulla, laitatko vielä, koitetaan laita näytönjako hetkeksi pois päältä ja palauta se takaisin. Mulla on joku pieni tekninen häiriö täällä, niin koitetaan vielä uudestaan. Hyvä. Saadaan ruutujakoon. Kerrotko sitten, kun voin jakaa? Joo, laita vaan takaisin, niin testataan, että saadaan se tuohon lähetykseen. Hyvä, kiitos. Nyt toimii. No toivottavasti nyt näkyy hyvin. Kertokaa sitten vaan, jos on teknisiä ongelmia. Joo, hyvin näkyy, kiitoksia. Hyvä, hienoa. Eli kulttuuriympäristöillä tarkoitan siis konkreettisesti rakennusperintöä, arkeologista kulttuuriperintöä maalla, veden alla, kulttuurimaisemia, perinnebiotooppeja. Nämä on Museoviraston työkenttää. Ja tässä esityksen alussa minulla on esimerkinomaisesti ilmastonmuutoksen vaikutuksesta kulttuuriympäristöihin, varautumisesta, sitten sen jälkeen hieman siitä, miten kulttuuriympäristöt voi olla myös osa ilmastonmuutoksen hillinnän ja sopeutumisen ratkaisuja. Hieman siitä, mitä kansainvälisesti asiasta ajatellaan ja miten Suomessa asioihin on tartuttu. Ilmastonmuutos siihen liittyvät toimet näkyvät suomalaisessa kulttuuriympäristössä toki, kun ne ympäristössä muutenkin näkyvät. Osa näistä vaikutuksista on suoria, osa epäsuoria tai välittömiä, välillisiä, nopeita ja hitaita vaikutuksia. Kaikkia näitä täytyy tietysti seurata ja ennakoida. Ensimmäinen tämmöinen kattavampi kotimainen julkaisu aiheesta ilmestyi 2008. Kansainvälistä keskustelua on toki käyty pidempään ja nyt on selvästi näkyvissä, että kansainvälinen tai lähimaiden yhteistyö on tiivistymässä.
myös liittyen muihin kriiseihin. Lämpötilan nousu tuo rakennusperinnölle kasvavaa huolto- ja korjaustarvetta. Hyväkuntoinen rakennus kestää paremmin erilaisia koettelemuksia. Tämä kuva, joka nyt teille toivottavasti näkyy, on Seurasaaresta, jossa on valikoima erilaisin tekniikoin rakennettuja kattoja. Ja myös niiden huoltoon tulee kiinnittää tiivistyvässä määrin huomiota ja samoin sitten myös uusimisväli tulee tihentymään. Tuhohyönteiset on myös yksi haaste. Perinnebiotoopit taas uhanalaistuvat kasvillisuuden muuttuessa, kun lämpötila nousee. Maisemat saattavat kasvaa umpeen ja pohjoisessa erityisesti tämä lämpötilan nousu näkyy esimerkiksi tunturimaisemien muuttumisena ja jopa katoamisena. Erityisen haavoittuva on saamelaiskulttuuri, jossa luonto ja kulttuuri kytkeytyy tiiviisti yhteen. Sitten taas lämpötilavaihtelut, ne kuluttaa erilaisia tai kaikenlaisia rakennuksia ja rakenteita, samoin esimerkiksi viistosateet. Tässä kuvassa näkyvä Suomenlinna on esimerkki siitä kohteesta, jossa nämä vaikutukset näkyy monipuolisesti. Pakkasrapautuminen näkyy linnoituslaitteissa, merijää ja virtaukset kuluttavat rantamuureja, eroosio syö rantoja. Nouseva merenpinta saattaa vaikuttaa esimerkiksi kuivatelakan toimintaan, tai ainakin se merenpinnan vaihtelu saattaa vaikuttaa kuivatelakan toimintaan. Rakennusten korjauksessa joudutaan miettimään kestävyyttä ihan uusista näkökulmista. Autenttisuus on rakennusperinnön kohdalla tärkeä arvo, mutta sen kanssa joudutaan tasapainoilemaan. Ja myös maiseman hoitotarve kasvaa. Koko Suomessa arvioidaan tulvariskialueella olevan noin 400 kulttuuriperintökohdetta. No, miten ilmastonmuutos sitten vaikuttaa arkeologiseen kulttuuriperintöön? Kuten kuultiin, niin myrskytuhot näkyvät erityisesti metsissä ja niissä on paljon arkeologisia kohteita. Näitä tuhoja syntyy paitsi sen myrskyn aikana, niin myös sen myrskyn jälkeen, kun vahinkoja raivataan. Tätä voi toki ennaltaehkäistä tiedon avulla. Merenpinnan nousu on eri puolilla maailmaa ja nyt merkittävä uhka arkeologisille kohteille. Suomessa maan kohoaminen kompensoi siitä osan. Sitten jäätiköiden sulaminen, se paljastaa arkeologisia kohteita ja löytyy eri puolilla maailmaa tai lähinnä siellä, missä niitä jäätiköitä on. Ja uhkaa myös arkeologisia kohteita, sillä nehän alkavat tuhoutua silloin, kun se jäätikkö siitä suojaamasta poistuu. Tästä syntyy tutkimukselle kiirettä, priorisointitarvetta ja kaikkea emme ehdi tutkia. Kosteikko- ja olosuhteiden muutokset vaikuttavat arkeologisiin kohteisiin. Kosteikot on hyviä säilymään näitä kohteita ja sitten kun niihin tulee muutoksia, niin myös arkeologisten kohteiden tilanne muuttuu. Talvimyrskyt liikuttavat syviäkin vesiä, Itämeri lämpenee. Näillä molemmilla asioilla on negatiivisia vaikutuksia historiallisiin hylkyihin. Ja on mahdollista, että laivamato, jolta Itämeri on toistaiseksi välttynyt ja minkä vuoksi sitten hylyt erityisen hyvin Itämerellä ovat säilyneet, niin löytää tiensä lämpenevään Itämereen. Ja sitten noiden talvimyrskyjen myötä tietysti tutkimus myös vaikeutuu. Otin tuohon esimerkiksi hylkyindeksin, joka on Museoviraston ja Helsingin yliopiston yhteinen tutkimushanke, jossa on kehitetty historiallisten puulaivojen hylyille seurantamenetelmää. No, vaikutusten tyypittelyyn ja seurantaan on kiinnitetty huomiota jo jonkin aikaa kansainvälisesti. Tässä ihan lyhyesti esimerkkinä Historic Environment Scotlandin opas, jossa tuodaan esille lämpö-, kosteus-, tuulikuorman kasvua ja sen vaikutusta historiallisiin rakennuksiin ja rakenteisiin sekä sitten esimerkiksi tekijöitä, jotka voi vaikuttaa perustusten pitävyyteen. Kuten tässä edellä jo tuli esityksessä ilmi, myös kulttuuriympäristössä vaikutusten seuranta, varautuminen ja riskien ennakointi ovat avainasemassa, jotta näihin muutoksiin voidaan sopeutua. On tärkeää analysoida erityisesti näitä hitaita vaikutuksia sekä ennakoida mahdollisia nopeita vaikutuksia ja varautua niihin. Tietopohjaa on hyvä kehittää. Ja sitten tarvittaessa myös voimavaroja priorisoida tämän tiedon pohjalta.
Esimerkiksi Museoviraston ylläpitämässä Seurasaaressa on tehty jo pitkän ajan kuluessa olosuhdeseurantaa, ja sen pohjalta on tarkoitus jatkossa kehittää ilmastonmuutoksen vaikutusten seurantamenetelmiä tässä kohteessa ja sitten tietysti jakaa sitä toimintamallia muuallekin. Kuten mainitsin tuossa, tärkeää on myös ennaltaehkäistä vahinkoja pitämällä rakennukset mahdollisimman hyvässä kunnossa. Perusperiaatteet ovat hyvinkin samankaltaiset kuin hyvässä ylläpidossa ja hoidossa muutoinkin. Tässä on esimerkki kuvina ruotsalaista aineistoa ja aika perinteistä puu- ja kaupunkirakentamista. No sitten mä otin tähän myös yhden dian välillisistä vaikutuksista kulttuuriympäristöihin. Ilmastopolitiikka, energiapolitiikka muuttuu tietenkin ihan syystä. Uusiutuvat energialähteet yleistyy ja tuulivoima, aurinkoenergia, ne näkyy ja vaikuttaa maisemaan, muinaisjäännöksiin, aurinkopaneelit myös historiallisiin rakennuksiin ja tämän tyyppisiä kysymyksiä myös kulttuuriympäristötyössä ratkotaan ja niihin laaditaan ohjeistuksia ja sovitetaan yhteen. Sitten on tärkeää myös pohtia, miten kulttuurihistoriallisten rakennusten energiatehokkuutta voidaan kehittää. Se vaatii taitavaa suunnittelua, jotta ei sitten samalla näitä kulttuurihistoriallisia arvoja menetetä. Sitten esimerkiksi matkailijamäärien kasvu, kun etelässä matkailukohteet on liian kuumia, niin matkailijat suuntaa pohjoista kohti mahdollisesti. Tämä vaikuttaa myös kulttuuriperintökohteisiin. Ja näitä on varmasti myös muita. No, ilmastonmuutos siis vaikuttaa voimakkaasti jo nyt kulttuuriperintöön ja kulttuuriympäristöihin, mutta kulttuuriperintö voi olla myös ratkaisuvoima. Se voi myötävaikuttaa ilmastonmuutoksen hillintään kohta vähän tarkemmin, voi auttaa sopeutumaan uusiin tilanteisiin ja voi myös havainnollistaa ilmastonmuutoksen vaikutuksia ja saada tällä tavalla ihmisiä heräämään ja toimimaan. Tätä kulttuurin ja kulttuuriperinnön muutosvoimaa on nostettu esiin erityisesti kansainvälisessä yhteistyössä melko taitavastikin. Tässä esimerkkinä Climate Heritage Network, joka on nostanut esille kulttuuriperinnön voiman siinä, miten se voi auttaa kuvittelemaan ja toteuttamaan vähähiilistä, oikeudenmukaista ja resilienttiä tulevaisuutta. Eli tuomaan tämmöistä toivoa myös näihin vaikeisiin näkymiin. No, miten kulttuuriperintö tai kulttuuriperintöala voi tarkemmin olla osa ratkaisua? Ilmastonmuutos on ihmisen aiheuttama. On siis loogista, että se ratkaiseminenkin on ihmisen käsissä ja tässä voivat ihmistieteet auttaa. Erityisesti siinä, kun tarvitaan muutosta, eli ihmisen käyttäytymisen muutosta, on se sitten, joka perustuu asenteisiin ja arvoihin, ja tässä kulttuurilla on oma merkityksensä muutoksen osana. Kulttuuriympäristöihin itsessään liittyy sopeutumisen kannalta arvokasta tietoa pitkän aikavälin muutoksista, jotka koskevat ihmisten suhdetta ympäristöön, paikkoihin, arvoihin. Näiden kulttuuriympäristöjen ytimessä on pitkä aikaperspektiivi, jatkuvuus, ja niihin sisältyy myös kokemuksia selviytymisestä aiemmista ympäristömuutoksista. Tämä voi myös tuoda toivoa ja mahdollisuuden tuntua. Ja konkreettisesti voidaan hakea ratkaisuja myös perinteisistä rakentamisen tavoista, materiaalia säästävästä rakentamisesta, korjaamisesta, materiaalin tehokkaasta kierrosta. Jos ajatellaan vaikka hirsirakentamista, niin sille oli tyypillistä se, että kaikkia käytettiin niin pitkään kuin se vain suinkin oli käyttökelpoista. Tai sitten alkuperäiskansojen kulttuurista tiedoista ja taidoista, jotka liittyy sopeutumiseen. Ja vielä esimerkkinä pienimittakaavainen energiatuotanto, jota voi skaalata. Tuossa on kuva ICOMOSin julkaisusta The Future of Our Pasts, joka on yhdenlainen koonti myös näistä näkökulmista. Lyhyesti kansainvälisestä yhteistyöstä. Kulttuuriperintöalalla on tehty yhteistyötä ilmastonmuutokseen ja siihen sopeutumiseen liittyen. Mä olin itse mukana vuosina 2021-2022 EU:n asiantuntijaryhmässä, jossa oli sekä kulttuuriperintöalan että ilmastonmuutoksen asiantuntijoita. Ja tässä muutama päähavainto sieltä. Ehkä ei tule yllätyksenä, että koordinaatiota politiikkatasolla ei ole vielä läheskään riittävästi, eikä myöskään sitten toimia. Tästä johtuen kulttuuriperintö ja kulttuuriympäristöt eivät ole mukana EU:n vihreän siirtymän ohjelmassa. Tässä on vielä integroitavaa.
Ja sitten nostettiin vahvasti esiin tutkimuksen, innovaatioiden, kasvatuksen, koulutuksen merkitystä. Tämä asiantuntijaryhmä nosti raportissaan esille reilut 80 hyvän käytännön ja tapauksen esimerkkiä eri puolilta Eurooppaa ja antoi joukon jatkosuosituksia. Jäsenvaltioiden tulisi kehittää valmiuksia osallistua EU-tason yhteiseen toimintaan vahvistamalla tietopohjaansa, kohdentamalla voimavaroja tähän työhön ja kehittämällä muun muassa riskien arviointikartoituksia. Ja sitten kansallisesti, alueellisesti ja paikallisesti suositeltiin kulttuuriperinnön integrointia tiiviimmin ilmastonmuutokseen liittyvään päätöksentekoon, alan sisäisen monialaisen osaamisen kehittämistä, tutkimusta lisää ja sen tueksi kansallisia tutkimusohjelmia, joissa kulttuuriperintö ja ilmastotiede yhdistyisivät. Ja sitten jäsenmaiden tulisi varautua taloudellisiin toimiin, joilla torjutaan näitä uhkia ja sitten myöskin tätä sopeutumista. Ja sitten hallinnon rajat ylittävää yhteistyötä tulisi vahvistaa. Suomessa on politiikkatasolla kyllä tunnistettu esimerkiksi valtioneuvoston selonteossa kansallista ilmastonmuutoksen sopeutumissuunnitelmasta niin kulttuuriympäristöön liittyviä toimia. Ongelmana toistaiseksi on se, että näihin ei juurikaan ole osoitettu voimavaroja. Sitten tämä ilmastonmuutos- ja kulttuuriympäristöjulkaisu, joka näkyy tässä kuvassa, on viime vuodelta ympäristöministeriön julkaisema ja tällä hetkellä kattavin tilannekatsaus aiheeseen. Kulttuuriperintöstrategia tunnistaa ilmastonmuutoksen ja luontokadon, samoin arkkitehtuuripoliittinen ohjelma, eli meillä on runsaasti ohjausta, mutta näitä konkreettisia toimia vielä tarvitaan paljon lisää. Ja sitten ihan viimeiseksi ajankohtaiseen keskusteluun pari nostoa sieltä. Kuten täällä on todettukin, niin kaupunkivihreän osalta sillä on monia hyötyjä kaupunkirakenteen osana. Me kutsutaan sitä myös vihreäksi perinnöksi ja tarkoitetaan silloin tätä osaa kaupunkivihreästä, joka on osa arvokkaita kulttuuriympäristöjä. Ja siitä olikin tuossa edellä jo aika paljon hyvää asiaa. Toinen keskustelu koskee sitten rakentamisen vähähiilisyyttä ja jo rakennetun hyödyntämistä mahdollisimman pitkään. Ympäristöministeriön purkaa vai korjata hankkeessa nostettiin esille tutkimuksen keinoin, että purkavaa uudisrakentamista tehokkaampaa on välttää päästöjen syntymistä nyt lähivuosikymmeninä peruskorjaamalla purkavan uudisrakentamisen sijaan. Ja sitten toiseksi nostettiin esille, että rakentamisen ohjauksessa ja kaavoituksessa tulisi kannustaa ensisijaisesti korjaamaan rakennukset purkamisen sijaan. Tällaista monipuolista tutkimustietoa tarvitsemme lisää. Tähän päätän ja kiitän. Kiitos paljon Ulla. Tässä tuli hyvin esiin se, että kysymys on nyt todellakin meidän menneisyyksiemme tulevaisuudesta. Ja täällä on chatista tullut kysymys, että millaista työtä Museovirasto tekee uudemman, tässä kontekstissa alle 50 vuoden ikäisen kulttuuriperinnöllisesti merkittävän rakennuskannan vaalimisen eteen. Ja nostettu tässä kysymyksessä myös esiin se, että Suomessa purettavien rakennusten keski-ikä on nykyään noin 50 vuotta. Eli yli 100-vuotiaita rakennuksia on todella vähän, vain 6%. No, tämä on tunnistettu työalaksi jo aika pitkän aikaa, eli Suomen rakennuskanta on tosi nuorta. Valtaosa rakennettu toisen maailmansodan jälkeen. Meillä on tällainen projekti, jonka nimi on Rakennettu hyvinvointi. Jos sen tuonne verkkoon heittää ja laittaa FI perään, niin löytyy paljon materiaalia 1900-luvun jälkipuolen rakentamisesta. Mä olen itsekin muuten 50-vuotias, niin tuntuu siltä, että peruskorjausikä taitaa olla tässä. Sitten ne on tosi uhanalaisia ne rakennukset ja yllättävän nuoria puretaan tällä hetkellä paljon. Meidän tehtävä on tuoda arvoja esiin ja käydä sitä keskustelua, mutta myös sitten tämä kestävyyden näkökulma ja se, mikä on järkevää ympäristön kannalta. Ja mielellään tietysti lisää tutkimusta monialaisesti. Toivoisin tähän keskustelun taustaksi. Kiitos paljon. Sitten siirrytään viimeiseen esitykseen, eli meiltä asiantuntija Emma Liljeström kertoo sitten vaikuttavasta ilmastotyöstä. Ole hyvä, Emma.
Joo, moikka kaikille. Emma Liljeström täältä Sitovisesta ja ilmastonmuutoksen hillinnän ja sopeutumisen asiantuntijana toimin täällä. Nyt pitäisi näkyä munkin esitys aiheena tosiaan vaikuttava ilmastotyö tarkastelen tätä nyt tämmöisen 2 hyvin tuoreen raportin tai selvityksen kautta, eli ollaanko me Euroopassa ja Suomessa tarpeeksi varautuneita näihin paheneviin ilmastoriskeihin ja sitten toisaalta mitä ne semmoiset niin kuin vaikuttavat ja hyvät keinot sitten vois olla. Eli viime viikolla julkaistiin tämmöinen Euroopan ympäristökeskuksen eli European Environment Agencyn tämmöinen tuore ilmastoriskiarviointi. Taisi olla viime viikon maanantaina itse asiassa. Ja tämä on nyt siis ensimmäinen tämmöinen ilmastoriskejä käsittelevä katsaus, joka on Euroopan komission toimeksiannosta sitten laadittu. Ja tämän katsauksen tavoitteena on ollut se, että voitaisiin auttaa poliitikkoja keskittymään niihin kaikista tärkeimpiin, kaikista niin kuin kiireellisimpiin riskeihin ja vahvistamaan sitä varautumista näihin kaikista niin kuin Euroopan näkökulmasta vakavimpiin uhkiin. Tuossa on kuva tuosta selvityksestä ja myöskin sitten linkki löytyy sinne, että jos haluaa tarkemmin mennä sitä sitten tarkastelemaan. Mutta mitä tämä riskikatsaus sitten toteaa tai mitä nämä tulokset on, niin kuten tässä on nyt aikaisemmissakin esityksissä jo todettu, niin nämä niin kuin ilmastonmuutos ja ilmastoriskit, niin ne koettelee tosi niin kuin laajalla skaalalla tätä meidän niin kuin elinympäristöä, eli energiajärjestelmää, ruoantuotantoa, juomaveden riittävyyttä, terveyttä, teitä ja infrastruktuuria, erilaisia rakennuksia, myöskin sitten näitä kulttuuriperinnöllisesti arvokkaita rakennuksia ja ympäristöjä, sitten talousjärjestelmää ja ihan niitä luonnon ekosysteemejä ja lajeja. Ja tässä arviossa on tunnistettu 36 tämmöistä ilmastoriskiä, jolla on mahdollisesti hyvinkin vakavia seurauksia sitten kaikkialla Euroopassa. Ja näistä 36 yli puolet, tarkkaan 21 kappaletta on semmoisia, jotka vaatii lisävarautumista, ja sitten 8 on semmoista, joiden varautumisen osalta alkaa olla jo kiire. Ja nämä 8 kiireellisiä toimia vaativat ilmastoriskit, niin näitä löytyy niin kuin jokaisen tämmöisen sektorin alta, mitä tässä selvityksessä on tarkasteltu, eli ekosysteemien osalta, ruoantuotannon osalta, terveyden osalta, sitten tämän rakennetun ympäristön ja infrastruktuurin osalta ja myöskin talouden osalta. Eli ne on jaoteltu nämä kaikki 36 tunnistettua riskiä tähän kuvaan ja tämä liila väri merkitsee sitä, että alkaa olla jo kiire ja tarvitaan kipeästi näitä sopeutumisen toimia, kun sitten taas tämä vaaleankeltainen ja vaalean väri on sitten tämmöinen, että seuranta ikään kuin on tarpeen, mutta riittävää vielä tässä vaiheessa. Jos katsotaan näitä eri kokonaisuuksia, niin ekosysteemien osalta niin meri- ja rannikkoekosysteemejä uhkaavat lämpöaallot, happamoituminen, happikato, saastuminen ja rehevöityminen on tämmöinen erityisen niin kuin kriittinen uhka. Sitten erilaiset massakuolemat, meriluonnon köyhtyminen, merien hiilensidonnan heikentyminen, kalakantojen vähentyminen ja tämmöinen liikakalastuksen aiheuttama stressi ja sitten monet muutkin uhat on näitä, jotka niin kuin erityisesti nousi tässä selvityksessä esiin. Sitten on tämmöiset hapettomat kuolleiden merenpohjien laajenemiset ja tässä on erityisesti meitä täällä Suomessa hyvin lähelle tuleva Itämeri ja sitten myös muualla kun katsotaan, niin Mustameri sitten semmoinen toinen kriittinen alue. Ja sitten metsistä puolestaan, mistä tietysti Suomessakin paljon käydään keskustelua, niin pelätään, että hiilivarastoja katoaa ja myöskin, että tämä luonnon monimuotoisuus metsissä heikkenee. Ruoantuotannon osalta tämä raportti tunnistaa erityisesti Etelä-Euroopan semmoiseksi niin kuin kriittiseksi alueeksi tällä hetkellä, missä toimia tarvittaisiin.
terveyttä uhkaavista uhista, niin lämpöstressi on semmoinen, mikä tässä selvityksessä nousee, ja sitten rakennusten osalta ja myöskin tämmöisten teiden ja väylien osalta, niin suurin uhka Euroopan laajuisesti on tulvat. Meillä ehkä Suomessa toinen on sitten tämä jäätymis-sulamissykli, mikä on semmoinen, mikä nyt jo aiheuttaa aika paljon hankaluuksia ja myöskin sitten vahinkoja. Ja sitten yhtenä nostona oli myös nämä lämpösaareke-ilmiö, mitä tässä onkin jo tänään parissakin esityksessä sivuttu. Ja sitten talouden osalta niin tämmöinen niin solidaarisuusrahasto ja se mahdollisuus toipua näistä luonnonkatastrofeista. Eli se on semmoinen tärkeä osa sitä sopeutumista myös, että jos ja kun tämmöinen ilmastoriski sitten toteutuu, niin että siitä pystytään sitten palautumaan sen jälkeen. Ja oikeastaan aika samanaikaisesti myös viime viikolla niin Kuntaliitto julkaisi tuoreimman selvityksensä siitä, että mikä tällainen niin kuin ilmastotyön tilanne kunnissa on tällä hetkellä. Ja tässä selvityksessä käy aika selkeästi ilmi, että nämä niin kuin ilmastonmuutoksen sopeutumiseen liittyvät tavoitteet, niin ne on vielä harvinaisempia kuin mitä hillintään liittyvät tavoitteet. Eli näistä vastanneista kunnista, joita oli 119 kaikista Suomen kunnista, mutta kattovat hyvin niin kuin sitten koko Suomen tavallaan, jos asukaslukua katsotaan, niin 62% ilmoitti, että ilmastonmuutoksen hillintään liittyvä tavoite kunnasta tai kaupungista löytyy, mutta kun katsottiin niitä sopeutumisen tavoitteita, niin ainoastaan 24% vastaajista ilmoitti, että tämmöisiä löytyy. Mutta ne kunnat, missä tämmöisiä sopeutumisen tavoitteita on olemassa, niin ne keskittyy paljon tuohon vesien hallintaan ja sitten muita semmoisia esiin nousseita, joissa tätä varautumista on jo niin kuin pohdittu, oli tämmöiset helle- ja kuivuusjaksot, voimakkaat sateet ja sitten vedenpinnan nousu. Ja seurantakohteina Suomessa muun muassa niin kuin tämmöiset hulevesijärjestelmien kartoitukset, pohjaveden riittävyys ja laatu, kunnan kiinteistöjen tämän, niin kuin jäähdytystarpeen seuranta ja sitten toisaalta tämmöiset teiden kunnossapitoon ja huoltotarpeeseen liittyvät arvioinnit, mistä tietysti kansallisellakin tasolla aika paljon keskustelua käydään. Ja sitten toimenpiteinä mainittiin muun muassa just tähän niin kuin vihreän lisäämiseen, niin ihan puiden määrän lisääminen, vihreyden ja kosteikkojen lisääminen ja sitten tämmöinen niin kuin, viemäriverkoston vahvistaminen. Että nämä oli tämmöisiä sopeutumisen toimia, mitä tässä niin kuin Kuntaliiton selvityksessä nousi. Ja todettiin, että sopeutumisen tarve kunnissa, kaupungeissa niin erityisesti on otettu huomioon tässä kaupunkisuunnittelussa ja sitten uudis- ja korjausrakentamisessa. Ja jos sitten katsotaan näitä niin kuin ikään kuin johtopäätöksiä, mitä näistä kahdesta raportista, kun näitä niin kuin rinnakkain tarkastelee, voisi vetää, niin tämä EU-tasoinen raportti toteaa, että näiden ilmastokysymysten pitäisi olla EU-politiikan tärkeimpien asioiden joukossa tulevalla kaudella. Ja sama tosiaan tietysti sit pätee myös tähän kuntapolitiikkaan ja kuntapäätöksentekoon. Et nythän esimerkiksi tämä suht tuore ilmastolaki, joka velvoittaa kunnat tämmöisiä ilmastosuunnitelmia laatimaan, niin siinähän esimerkiksi sopeutuminen jäi niin kuin tämän niin kuin vaatimusten ulkopuolelle, eli sitä ei kunnilta vielä tällä hetkellä edellytetä. Sitten tässä painotettiin sitä, että nämä ratkaisut voi löytyä itse asiassa jostain ihan muualta kuin missä se ongelma esiintyy. Et esimerkiksi tämmöiset niin kuin lämpöaaltojen aiheuttamat kuolemat tai muuten sairauskohtaukset, niin niitä ei välttämättä pystytä siellä niin kuin terveydenhuoltosektorilla ehkäisemään, vaan ne ratkaisut voi löytyä vaikka kaupunkisuunnittelusta tai rakennusmääräyksistä. Eli tämä ilmastoriskien niin kuin kokonaisvaltainen tarkastelu ja nämä tämmöiset yhteydet toisiinsa on tärkeää ottaa huomioon, kun niitä toimenpiteitä lähdetään miettimään. Ja sitten yksi, mikä tässä oli ja mikä ehkä tuossa Hilpan ensimmäisessä esityksessäkin kävi aika hyvin ilmi, niin ei voida niin kuin liikaa luottaa tähän
metsien hiilinielun sidontaan tai myöskään tähän merten hiilen sidontaan, vaan pitäisi todellakin keskittyä siihen, että pystytään vähentämään niitä päästöjä ja pystytään vähentämään niitä nopeammalla tahdilla kuin mihin tähän mennessä on kyetty. Eli tämäkin hyvä semmoinen asia pitää mielessä ja ottaa huomioon, kun niitä ilmastotavoitteita joko kunnassa tai kaupungissa tai sitten myös yrityksessä tai organisaatiossa asetetaan. Eli se kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen pitäisi aina olla se ensisijainen tavoite. Sitten oli tästä ruoantuotannosta ja siitä, että miten täytyy ottaa huomioon nämä muuttuvat olosuhteet ja toisaalta sitten mahdolliset tuholaishyönteiset tai tuholaiskasvit tai muut, että mitenkä ne tulee sitten vaikuttamaan. Ja sitten toisaalta niin kuin ruokavaliossa pitäisi osittain siirtyä näistä eläinperäisistä tuotteista kasvisperäisiin ruokiin, oli myös sitten tämän raportin havainnoissa. Ja tässä voidaan sitten ehkä miettiä taas niin kuin kuntatasolla ja myöskin sitten esimerkiksi erilaisissa ruokapalveluita tarjoavissa, että mitkä ne vaikutusmahdolliset sitä kautta olisi tämmöisten laajojen ruokapalveluja tarjoavien toimijoiden kautta. Ja sitten viimeinen vielä näihin rakennuksiin liittyvä ja tähän niin kuin jäähdytystarpeen kasvuun liittyvä. Eli tämä rakennusten jäähdyttäminen ei saisi niin kuin aiheuttaa lisäpäästöjä, koska sen tarve tulee tulevaisuudessa Euroopassa ja myöskin täällä meillä Suomessa kasvamaan. Eli siinä sitten taas tämmöinen niin kuin energiayhtiöiden kanssa tehtävä yhteistyö ja kunnilla, kaupungeilla tietysti tietyillä mahdollisuus sitten tämmöisen omistajaohjauksen kautta siihenkin pyrkiä vaikuttamaan. Mutta kiitos. Tämä tiivis katsaus nyt tämmöiseen pariin aivan tuoreeseen raporttiin ja selvitykseen tästä aiheesta. Kiitos. Kiitos paljon, Emma. Siinä oli paljon painavaa asiaa ja tämä oli erittäin hyvä pointti, että nyt tarvitaan tätä niin kuin sektorirajat ylittävää tarkastelua ja yhteisiä ratkaisuja. Kysymys vielä nopeasti sulle, että kun puhutaan näistä hillinnän ja sopeutumisen tavoitteista, niin onko ne semmoisia, että niihin ei ole niin kuin mitään yhtä oikeaa muottia, vaan ne on enemmänkin niin kuin paikallisesti määriteltäviä kuntakohtaisesti sitten? Kyllä ne näin tyypillisesti on, että niin kuin jos katsotaan ilmastotavoitteita sen hillinnän kautta, niin ehkä tämä niin kuin hiilineutraaliuden tavoittelu alkaa olemaan semmoinen, mikä monelta kunnalta sieltä ilmastosuunnitelmasta tai kuntastrategiasta jo löytyy, mutta sitten nämä sopeutumisen tavoitteet, niin niistä ei ehkä ole semmoista niin kuin samalla tavalla paikkaansa vakiinnuttanutta ja sitten justiin paljon eroja niiden kunnan sisäisten toimialojen sisällä. Et esimerkiksi justiin tämä niin kuin hulevesien hallinta voi olla semmoinen, missä on pidempään jo tehty työtä, mutta sitten taas niin kuin muut toimialat voi olla semmoisia, missä tämä sopeutuminen on niin kuin uudempi asia ja siihen ehkä lähdetään vasta miettimään niitä tavoitteita ja toimenpiteitä, että mitä voitaisiin lähteä tekemään. Kiitos. Joo, suurkiitos kaikille meidän puhujille tänään. On ollut todella kiinnostava päivä ja meillä sitten tämä Smart City Talks -webinaarisarja jatkuu. Seuraavaksi on luvassa asiaa huhtikuussa vedystä ja puhtaasta siirtymästä ja kesäkuun alussa sitten palataan ekologisen kompensaation teemoihin. Mutta tänään kiitos oikein paljon ja palataan asiaan. Me toimitetaan ne aineistot sitten osallistujille jälkikäteen ja palataan noihin kysymyksiin, mihin ei tässä esityksen aikana ehditty vastata. Kiitos ja näkemiin.